Utini. Tervehdys muukala. No niin, nyt ollaan. Ei vaan ihan tuu ystävällisessä aikeessa. Kaikki on aivan hyvin. Tervehdys. Ja tervetuloa myös vuoden viimeiseen tähtihetkeen. Tällä viikolla on eletty mieletöntä Star Wars-huumaa, nimittäin Star Wars The Force Awakening-elokuva tuli ensi iltaa keskiviikkona. Ja paljon on nähty tällaisia fanipukuisia ihmisiä. Kertokaa, mitkä nämä teidän hahmot oikein on? Mun hahmo on Jawa Tatooine-planeetan aavikoilta. Mitä hän tekee? Selvästi niin kun, tästä nähdään, että jotain vähän aggressiivisempaakin meininkiä. Jawat etsii kierrätysmateriaaleja ja rakentaa niistä tai korjaa niistä myytävää tavaraa, jota sitten myy eteenpäin muille lajeille. Ja ne kestää just sen aikaa, että ne saa ne myytyä ja sitten ehkä menee rikki sen jälkeen. Mutta siinä vaiheessa Sandcrawleri on ehtinyt jo jonnekin huipun taakse muualle, niin tämmöisiä he ovat. Entäs sun hahmo? Eli hahmoni on Kylo Ren, tulevan elokuvan antagonisti, vai onko? Siinäpä kysymys, se kyllä selviää sitten tuossa elokuvassa. Miten nämä kostyymit on oikein luotu? Ne on tosi hienon näköiset. Miten paljon on vienyt aikaa ja tarvikkeita? Ainakin meidän henkilökohtainen tavoite on tehdä kierrätysmateriaaleista mahdollisimman paljon näitä pukuja. Ekologista. Joo, ja tässäkin on käyty kierrätyskeskuksissa ja kirpputoreilla paljon, että tämä kaapu oli alun perin ihan vaan kasakangasta ja siitä sitten kaapukaavoilla ja huppukaavoilla on tehty ihan alusta asti. Silmät on sitten tämmöiset sähkökynttilät, jotka on laitettu kiinni naamioon, joka on käännetty ylös alasin. Sitten tämä pyssy, niin se on alun perin semmoinen Nerf gun, johon on vaan liimattu paljon osia lisää ja pistetty sinne tuonne LED-valo sisälle. Niin, sekin sieltä pilkistelee. Eli kaikki yksityiskohdat on harkittu tarkkaan. Joo, tehty itse yksityiskohdat aina. Joo. Ja sulla on tommonen upea kypärä. Joo, eli kypärä on tehty jääkiekkokypärän, käytettynä pohjana jääkiekkokypärää ja siihen on tällaista urheilumattoa vaan laitettu kerroksittain ja leikattu muotoon, maalattu useaan kertaan ja päällystetty vielä tämmöisellä kovamuovilla. No siinä on ollut hommaa kanssa. Kyllä, sormet on leikelty useaan kertaan. Missä kaikkialla näitä pääsee näitä asuja oikein käyttämään? No, Suomessa on paljon tämmöisiä convention-tapahtumia, niin kuin ulkomaillakin on. Eli siellä on useimmiten suuri osa ihmisistä on pukeutunut hahmoiksi peleistä, leffoista, TV-sarjoista, animesta, sarjakuvista. Ja juuri vähän aikaa sitten Suomessakin oli tämmöinen ihan Star Wars-tapahtuma, jonne mekin tehtiin nämä asut alun perin. Ja tietysti myös siinä, että kun tämä uusi leffa tulee, niin sekin innosti tekemään näitä asuja. Siitä oli pari viikkoa siitä tapahtumasta. Nyt ette ole vielä nähneet uutta Star Wars The Force Awakening-elokuvaa, eli sitä te olette menossa viikonloppuna katsomaan. Mitkä on fiilikset tässä vaiheessa? Jännittää aivan mielettömästi. Kyllä uskon, että se elää, tai odotukset ainakin ylittää, koska tätä olen kuullut kaikilta tutuilta, että se on ihan mahtava. Nyt täytyy ottaa yhteyttä korvanappiin, mä en nimittäin kuule ohjaajaa. Eli korvanappiin kuuluu, en ottanut vielä tuonne muihin galakseihin yhteyttä. Siirrytään seuraavaksi Star Wars The Force Awakening -elokuvan arvioon.